pääsi puhumaan. Se ei tule olemaan, mä en ole mikään niin kuin superasiantuntija. Mä niin tykkäsin paljon aiheesta ja sitten luin pari kirjaa siitä. Ja kaikki alkoi silloin, kun työpaikalla puhuttiin tästä koulutuksesta, enagramista, niin että voidaan tehdä hyviä tiimejä. Ja sitten mä luin kuvauksia jokaisesta tyypistä, mutta mä tein vähän jokaisessa. Ja sitten mä tein testin, joka antoi mulle tuloksen ja sen luin vähän mikä on kuvaus mun tyypistä. Ja sitten ajattelin, että no niin, se osui aika hyvin. Ja mitä enemmän luin, sitä enemmän huomasin, että se on hyvin ajateltu asia. Eli on 9 tyyliä, on jaettu näin, 9 tyyliä. Tässä ne ovat. Sitten on käytetään numeroita niin, että se olisi mahdollisimman paljon neutraali. Ei ole, että joku tyyli, joku luonne olisi parempi kuin toinen. Se on vain, että jokaisella on oma luonne ja sitten voi siinä kehittyä ylöspäin, tavallaan olla terveempi tai alaspäin. Jotkut menevät jopa siihen asti, että miten se, jos henkilö on todella epäterve, miten kliinisesti se voi tarkoittaa. Ja otan tätä oppana itselleni, Enneagram Mark McInnes, aika hyvä. On hyvä ymmärtää, että jokaisessa ihmisessä on nämä 9 tyyppiä. Koska ne perustuu tavallaan perusasenteisiin, ne perustuu tai perushaluihin. Esimerkiksi se tyyppi 6 on henkilö, guardian, on henkilö, joka näkee erittäin hyvin paljon vaaroja. Hän on hyvin, onko tämä vaarallista vai ei. Eli tämä perushalu myöskin muodostaa hänen käyttäytymistä muihin asioihin. Eli each type represents a fundamental decision about what is most important in life, such as power, security, harmony, knowledge, or fulfillment. Ja ne on 2. Ei ole, kun sä ajattelet, että no ei ole kovin hyvä, että henkilö ajattelee koko ajan, onko se jotakin vaarallista vai ei. Mutta ei ole tavallaan huono tai hyvä. Se on vain, miten henkilö sinne kehittyy, koska totta kai vaaroja on. Miten se voi auttaa meitä, tämä enneagramita, tuntea vähän paremmin oma luonne. Joskus se auttaa ymmärtää itseään, nähdä missä on omat sokeat puolet, niin kuin asiat, jotka emme näe, koska se ei ole meidän fokuksessa. Ja se auttaa myöskin ymmärtää muita. Voi olla, että toisella henkilöllä on luonne, joka on niin erilainen meidän luonteesta, että emme vain pääse jyvälle, miksi hän on näin, miksi hän ajattelee näin, miksi hän on niin erilainen kuin minä. Ja tämän avulla pääsee vähän ymmärtämään paremmin. Tietenkin on omat rajat, se on järjestelmä, jossa kaikki järjestelmät, ne ottaa todellisuudesta jotakin ja sitten ne yksinkertaistaa, jota voi ymmärtää. Vaikka meissä jokaisessa on nämä 9 tyyliä, jokaisella on muodostunut joko syntymästä tai lapsuudesta oma luonne. Ja joka on sitten yksi niistä. Ei ole sattumalta, että ne on tässä järjestyksessä, koska esimerkiksi jos mä olisin kakkonen,
Mä oon aika lähellä sitä ykköstä ja lähellä myöskin kolmosta. Se tarkoittaa, että mä voin saada myöskin näistä tyyleistä vaikutusta. Eli jos mä oon esimerkiksi tässä, se tarkoittaa, että mä oon enemmän kakkosta, mutta mulla on aika vahva kolmossiipi, puhutaan siivestä. Eli henkilö ei ole puhdas jotakin, vaan henkilö on jotakin plus sen jälkeen joku vaikutus viereisestä tai viereisistä tyyleistä. Sitten ne on jaettu 3 osaan. On se ne 2, 3 ja 4. Ne liittyy enemmän sydämeen tai niin kuin imagoon. Se niin kuin miten henkilö näkee itseään. Ja sitten se on tälle henkilölle hyvin tärkeää. Se 5, 6 ja 7 on enemmän ajatuksiin. Henkilö elää enemmän ajatuksissa, niin kuin se on vahvempi. Ja 8, 9 ja 1 on enemmän se niin kuin aisti, se toiminta myös. Saako kysyä välillä vai? Voi kysyä. Ja. Eli jos menee takaisin tuon body heart, eli 9 on peacemaker, ne? Joo. No, spontanisti joku voi ajatella, kun peacemaker on tekemisessä sydämen kanssa. Joo. Tämä menee aika niin syvälle teoriaan. Mä en tule välttämättä puhumaan siitä, mutta se teoria on vähän, mä puhun lyhyesti siitä, miten jokaisessa keskuksessa henkilö suhtautuu siihen, on perusemotio jokaisessa. Tässä on niin kuin se viha, niin kuin se henkilö, niin kuin se emotio on viha. Tässä emotio on enemmän häpeä, kuitenkin se on imago, miten mun imago sitten, olenko hyvä vai ei, miten ihmiset katsoo minua, se on enemmän häpeä muita kohtaan, niin kuin se negatiivinen tunne. Ja band osalta se on enemmän pelko maailmaa kohtaan, pelko omaa sisäistä elämää, niin kuin sisäistä tai ulkoista maailmaa kohtaan. Sitten se strategia, miten henkilö käyttäytyy siihen perusemotioon on erilainen. Tässä henkilö on 3 tapaa. Henkilö joko niin exteriorisoi sitä, niin tavallaan se käsi on enemmän henkilö, joka se viha niin tulee ulostaan. Henkilö, joka on hyvin niin päinvastoin se 9 niin haluaa harmonia. Hän niin tavallaan poistaa sen vihan kokonaan. Ja 1 on henkilö, joka haluaa kontrolloida sitä. Haluaa kontrolloida omaa vihaa. Ja sama myöskin jokaisessa keskuksessa. Oliko se niin, että 3 oli performer, eikö niin? Joo. Esimerkiksi henkilö, joka ei kärsi häpeästä, tai jotenkin niin kuin... Just näin. Tai henkilö, joka tavallaan panee tunteet alas. Ja hän ei halua niitä, että ne vaikuttaa häneen ja hän keskittyy siihen omaan tehtävään. Mutta hänen imago on hyvin tärkeä. Sen takia Gonzale on nimenomaan esimerkiksi näyttelijät, ihmiset, joka voidaan joskus eroa sen, miten ne näyttää ja mitä oikeasti ne ovat. Poliitikot. Tietyt ammatit vetää enemmän tiettyjä tyyppiä. Eli 2, joka on helper, sä voit ajatella, että varmasti sä voit löytää paljon sairaanhoitajia tai ihmisiä, jotka haluaa auttaa muita. Mutta se ei ole aina näin. Okei, sitten katsotaan just sitä 2. Se on henkilö, jolla on se niin kyky katsoa muiden tunteita ja tavallaan hän haluaa auttaa. Se haastaja,
Se on henkilö, se on nyt se ruumis. Se on henkilö, joka niin kuin, se viha menee ulospäin. Henkilö, joka haluaa, se mitä hän pelkää eniten on oma heikkoutta. Henkilö, joka ei halua olla koskaan heikkoa. Ja sitten hän haluaa, niin kuin, ei halua, että muut johtaa häntä. Hän on se, joka niin johtaa. Ja usein voi olla armeijassa tai politiikassa, myöskin political leader. Ne voivat tehdä paljon hyviä asioita, koska niillä on tämmöinen halu toteuttaa, että muut seuraa heitä. Ja, että tämä on mun ryhmä, mä puolustan sitä, tämä on mun perhe, tämä on mun ongelma tulee silloin, kun on paljon aggressiivisuutta siinä tyypissä. Niin kuin se voi olla henkilö, joka the leader can be the intimidating bully, henkilö, joka kiusaa muita. Sitten nyt siirrytään toiseen, se peacemaker, olemme puhuneet vähän hänestä. Henkilö, joka kokee sitä vihaa sisällään, mutta etsii kaikin voimin harmoniaa. Sekä sisäisesti että myöskin maailmassa. Ei halua, niin kuin, ei halua konflikteja. Ja ne on yleensä hyvin mukavia ihmisiä. Jos hyvin usein ulospäin suhtautuneet ihmisiä, koska ne myöskin menee vähän pois omasta asiasta ja sitten ne menee siihen, mitä ne tekee. Ne voivat olla tosi hyvä lääkäri, tosi hyvä omassa työssä tai ongelma voi tulla silloin, kun se halutaan rauhaa kaikin hinnoin. Kun se rauha on, okei, mä en halua konflikteja ja sitä en sano mitään. Minä en puutu tähän asiaan. Ja lopussa se viimeinen tyyppi, joka on nyt tässä tyyppi 1. Nimi on mun mielestä tässä vähän huono. Muualla sanotaan the reformer, uudistaja. Se on henkilö, on se viha, mutta henkilö, joka haluaa kontrolloida sitä vihaa. Mutta hän kokee sitä hyvin paljon. Mutta hänellä on sellainen henkilö, joka on hyvin periaatteellinen. Omat periaatteet, hyvin täytyy tehdä asiat hyvin. Ei riitä, tai täytyy tehdä asiat täydellisesti. Ei riitä, että se on tehty. Se pitää olla täydellinen, se pitää olla hyvä. On vahvasti se oikeudenmukaisuuden tunne siinä. Ne on ihmisiä, jotka ovat hyvin, voivat tehdä paljon työtä, voivat olla myöskin, miten sanotaan, work alcoholic. On useita tyyppejä, jotka voivat olla work alcoholic. Kolmonen, tämä tyyppi, myös yksi niistä, koska haluaa tehdä asiat täydellisesti. Ja ongelma on silloin, kun se täydellisyys alkaa olla mun täydellisyys. Ja voi olla niin pois sitä kaukana sitä todellisuudesta. Tai hyvin muuttuu arvosteluksi. Arvostellaan paljon muita, koska muut eivät tee samalla tavalla tai muut eivät ole niin laadukkaita. Okei. No, se on melkein vähän mitä sä sanot mulle, että mitä. Nyt mä voin sanoa muita asioita, mutta just mä voin lopettaa sitten, kun saa. Jos on joku yhteenveto? Yhteenveto on testi, joka voi tehdä. Tässä on yksi hyvä sivu, jos on vähän liikaa muita chakras, asioita, jotka eivät ole kovin mun mielestä mielenkiintoisia, mutta ainakin se johdanto Enagravin on aika hyvä. Ja on se paras testi, mikä mä olen löytänyt netistä. Enagram test. Classical Enagram test. Se kestää 15 minuuttia ja yleensä se osuu aika hyvin. Se antaa sen tyylin ja sen siiven. Eli voi olla virhe, mutta se antaa tyylin ja toi linkki voisi me lähettää sinne Facebookiin, jos oli
tiedot tästä tapahtumasta. Sitten voi Joo, päästä suoraan testiin eikä. kyllä. Koska on paljon testejä, mutta jos testi on liian lyhyt, yleensä ei osu koskaan. Okei, oletko analyyttinen? No joo. Sitten se. No joo. Ja no, vain lopussa niin kuin sanoin, että tämä voi aina auttaa niin tuntea itseään paremmin, tuntea omaa luonne paremmin. Ja, se, mitä tuntea omat vahvuudet, myöskin omat heikkoudet paremmin. Mutta tietää myöskin, että se oma tyyli voi olla myöskin vankila. Niin se, meidän pitää lähteä pois omasta tyylistä. Vaikka meillä on oma tyyli, mutta henkilö kehittyy silloin, kun nämä perushalut nimenomaan ne katoaa, koska niiden tilalle tulee hyveitä. Niin tulee henkilö, joka ei pelkää niin paljon vaaroja, koska hän on saanut niin kehittynyt. Ja jos katsotaan sitä, katsolette, missä on se toi, on hyvä, tosi hyvä kuva. Tässä alusta. Joo, jos on aika paljon. Miten mä sanon siitä? Yes. No niin. Joo, teitä on nuoleja. Ne nuolit, ne tarkoittaa jotakin. On enemmän teoriaa, mutta se on mielenkiintoista. Se on, mihin henkilö kun kehittyy, mihin yleensä hän kehittyy. Tai kun menee alaspäin, mihin hän menee alaspäin. Esimerkiksi tuo kakkonen, nuolinain on yleensä se alamäki. Eli se kakkonen, joka haluaa auttaa muita hirveästi, jos hän menee alamäkeen, hän muuttuu huonoksi kasiksi. Eli hän muuttuu sellaiseksi henkilö, joka haluaa dominoida muita. Niin kuin se henkilö, joka sen sijaan, kuin mä haluan auttaa, mä haluan, että muut niin tekee mitä mä haluan. Ja päinvastoin, jos kehittyy, hän ajattelee enemmän omia tarpeita. Hän alkaa olla enemmän niin tietoinen itsestään, mikä on niin erilainen. Näitä tulee dogmeja, se on teoria. Ja tässä on myöskin se pelko sille henkilölle. Hän pelkää konflikteja, pelkää vihaa, laiminlyö omia tarpeita. Hän pelkää sitä, että hän ei ole arvokas muille. Hän pelkää sitä, että hän on tavallinen ihminen. Hän pelkää olla hyödytön, sitten sen takia hän tutkii. Deviance, no mä en osaisin nyt sanoa, tämä pelkää tuskaa, tämä pelkää heikkoutta. Ja siinä.